Tämä tarina alkoi lokakuun viimeisenä päivänä vuonna 1986. Se oli rauhaton vuosi. Neuvostoliitossa räjähti ydinvoimala. Yhdysvalloissa avaruussukkula. Mikkelissä pankkiryöstäjä ja panttivanki. Ja Tukholmassa murhattiin pääministeri. Moni tulevaisuus muuttui sinä vuonna. Ja yksi tarina alkoi. Nimi tuli siinä ihan yhtiön perustamisen kynnyksellä, että yhtiöllä täytyy olla nimi. Ja kyllähän siellä kaikenlaisia versioita oli tuuppaus ja tönäys ja veto ja pullistus ja sen sellaisia, mutta sitten oli Aurahin aja, niin se oli sitten Meriaura. Meriaura syntyi yhtiönä epätavallisesti. Sen taustalla oli ihmisiä ja ajatuksia, joita vei eteenpäin ideologia paremmasta maailmasta. Ensimmäisellä laivalla, Aurahinaajalla, tehtiin aluksi aivan muuta kuin liiketoimintaa. Me ei nyt tietysti ihan mihin tahansa, mutta totta kai me halutaan noudattaa asiakkaan toivomuksia mahdollisimman paljon. Greenpeace on teille asiakas? Kyllä, näin voidaan sanoa, mutta me on kyllä miehistö on kaikki aatteen takia mukana. Auralla oli jo Meriauralle tullessa takanaan pitkä tarina maailmaa muuttaneista tapahtumista. Aura ostettiin Suomen Joutsenen kannatusyhdistykseltä, joka oli tämmöinen niin kuin koululaiva. Ja he olivat antaneet nimen Aura. Se oli kyllä edelliseltä nimeltään Pirttisaari. Ja sitä ennen DP-7, Delta Bravo 7, joka on yksi poiju Englannin kanaalissa. Aura eli DP-7 on ollut Normandian maihin nousussa mukana. Sateenkaaren väreissä Aura vei Jussi Mälkiän ja Meriauran väen maailmalle saamaan oppia kansalaisvaikuttamisesta ja merenkulusta. '80-luvun loppu meni siis Aurahinaajan kanssa liiketoimintaa opetellessa, mutta siellä ne ajatukset hautuivat ja kasvoivat. Jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin ehkä siinä oli joku semmoinen salainen visio olemassa, että joskus ajan kuluessa saattaa tapahtua jotain muutakin, mutta kyllä se ihan täysin oli harrastus ja ihan pelkkä seikkailu ja semmoinen sivutoimi. Että laiva ostettiin kyllä aluksi asuntolaivaksi, mutta sitten aika nopeasti ymmärrettiin, että asuntolaivan pitäminen on melko kallista puuhaa, että ehkä sillä kannattaa tehdä jotain muutakin. Niin kuin lapsuutta kun ajattelee, niin se on ihan huippua ja siis mahtavaa lapsena saada olla mukana niillä. Ja mun mielestä niin kuin laivat, oli se Hinaaja tai sit myöhemmin rahtilaivat, niin oli tosi kiva ja hauska ympäristö, vaikka välillä oli sit vähän pelottavaa, jossa oli tosi isot aallot ja kova merenkäynti. Sitten maailma ympärillä muuttui merkittävästi ja uudet mahdollisuudet piirtyivät esiin idästä. Neuvostoliiton kaatuminen merkitsi yksityisen liiketoiminnan vahvistumista idän markkinoilla. Mutta kukaan ei tiennyt tarkkaan, mikä siellä odotti. Mut siinä 91-93 niin alkoi tämä
pikkuhiljaa semmoinen kaupallisempi vaihe. Neuvostoliitto häipyi ja tavaravirrat meni uusiksi lähialueella Baltiassa. Siinä oli niin kuin mahdollisuuksia. Uusia avauksia haettiin joskus yllättäviltäkin suunnilta ja laivakauppoja jahdattiin eri puolilta maailmaa. Liiketoiminta kaipasi kasvua. Yhtiön toisen aluksen Westhinaajan myötä alkoi isompi kaupallinen toiminta ja nykyinen kasvu-ura. Ekat varsinaiset oikeat rahtaussopimukset tehtiin 92-93 vuosina. Pitkäaikaisia. Se ei ollut aluksi ihan helppoa, mutta kyllä siellä pikkuhiljaa alkoi oppimaan, mitä se tarkoittaa. Se sitten ehkä siinä vuoden suunnittelun kuluessa johti siihen, että lähdettiin yhdessä ensimmäisen laivahankkeeseen, joka oli nimeltään Pamela, joka nyt sitten myöhemmin on tullut monellakin tavalla tunnetuksi ja kuuluisaksi. Pamelan hankintaa varten Jussi Mälkiä ja Lauri Rautiainen perustivat oman varustamon VG Shippingin, joka on ollut kiinteä osa Meriauraa siitä lähtien. Kaikkiaan Pamela palveli 10 vuotta, välillä myös Vidar Tollanderin omistuksessa, mutta aina Meriauran kuljetuksia hoitaen. Lopulta sen asunto-osa purettiin ja siitä tehtiin proomu. Se oli, voi sanoa, että kyllä se oli hyvin erikoinen, että sisätilat oli erittäin askeettiset. Että keittiö, mä en muista lattiapinta-alaa, mutta että voi sanoa, että se oli suurin piirtein neliö. Ja sitten ne työskentelytilat päällä. Ja taloudellisesti erittäin hyvä laiva, se Pamela. 4 hengen miehistölle ei paljon kuluja ollut ja sitten satamakulut oli pienet. Noiden vuosien aikana Pamela ehti pitää monta oppituntia turvallisuus- ja kriisijohtamisesta laivan varustamossa. Jaana Vellenius otti toimitusjohtajan tehtävät vastaan 2000-luvun alussa. Hänen toimitusjohtajakaudellaan Meriauran toiminta ammattimaistui, laajeni ja nykyisen menestyksen perusta luotiin. Siihen asti ilmeisesti Pave ja Jussi oli aika pitkälti sitten rahtausta, laivoja ja kaikkea muutakin siinä pyöritelleet omissa käsissään. Et sitten alettiin ikään kuin ihan semmoista oikeaa toimistoa pitää. Vuonna 2001 Meriaura osti Pernotrans-yhtiön. Sen hankinta oli yhtiölle askel kohti vakavampaa konsernimaistumista. Maakuljetusliiketoimintaan ryhtyminen tuki raskaskuljetusten ketjua ja erityisesti sillä oli roolinsa suomalaisen konepajateollisuuden kanssa tehtyjen projektien toteutumisessa. ’2000-luvun alun laivastoon kuuluivat muun muassa Suomen viimeinen puominosturilaiva Maria VG sekä Susanna ja Sabina, joiden työn myötä yhtiön liiketoiminta kehittyi ja vahvistui. Mutta laivojen ohella Meriaurassa ihmiset ovat aina olleet tärkeitä, koska perinteet ja arvot kulkevat parhaiten ihmiseltä toiselle, sukupolvelta seuraavalle. On yhteisen vuorovaikutus tärkeää jatkuvuuden kannalta. Meriaura on tavallaan perheyritys kauhean monessa mielessä, että siellä tosiaan on paljon ihmisiä, jotka on kahdessa polvessakin niin kuin näissä eri firmoissa niin kuin mukana. Totta kai Riinu ja Jussi on hyvä esimerkki. No, Elina ja Elinan sisko ollut joskus siellä töissä ja Lapan rooli tietysti ollut tärkeä ja siellä VG:n puolella Koskisen Ville isä jo aikanaan oli siellä telakahommissa ja muuta. Et tavallaan siellä oli niin paljon ihmisiä, jotka oli ikään kuin samasta perheestä suvusta sitten. Arvot, jotka Meriauraa ovat seuranneet sen perustamisesta asti, ovat välittyneet ihmiseltä toiselle.
mutta niitä ei välttämättä ole tarvinnut aina ilmaista ääneen tai erikseen. Ne ovat muutenkin olleet kiinteä osa yhtiön toimintaa. Silloin alkuaikaan tietysti tavallaan jokaisesta sentistä taisteltiin, ja se oli enemmän sit sitä ehkä pienten laivojen realiteettia, että ei voinut niin kuin tuhlata ja tehdä kauheasti mitään tyhmiä asioita, että siinä mielessä se oli semmoista kestävää kehitystä, että ja tosiaan satamakäyntien yhteydessäkin niin taisteltiin jokaisesta minuutista. Ensimmäinen biodieselkokeillaan tehtiin 1992. Sitten oli alusta lähtien oltiin kierrätysmateriaalien kanssa tosi paljon tekemisissä, että mä näin sen, että se niin kuin kuuluu tähän tulevaisuuteen ja näihin vahvuuksiin, mitä on. Ja kyllä se on ollut alusta lähtien ja säilynyt koko ajan, muuttanut muotoonsa ja kehittynyt ja mennyt eteenpäin. Meriaura onnistui kierrätyksen ja kulujen hallinnan järjestämisessä niin hyvin, että sen onnistui saavuttaa niin taloudellisesti kuin toiminnallisestikin seuraava vaihe kasvussaan. 2000-luvun alku kulki vakaan kasvun ja vahvistuvan omaehtoisen kehittymisen merkeissä. Vuonna 2004 Mikki Koskinen pestattiin yhtiön toimitusjohtajaksi, ja hän toi vahvan panoksen liiketoiminnan kehittymiseen ja uusien tavoitteiden asettamiseen. Voitiin ryhtyä tavoittelemaan isompia asioita, elämään todeksi unelmia, jotka olivat eläneet taka-ajatuksissa jo aiemmin. Seuraava askel oli ensimmäisen uudisrakenteen suunnittelu ja toteutus. Vuonna 2008 yhtiön ensimmäinen uudisrakennus, Aura, valmistui. Se oli monessa mielessä iso saavutus Meriauralle. Sen lisäksi, että se oli ensimmäinen uudisrakenteena tilattu laiva, oli se lähes kokonaan yhtiön sisällä suunniteltu. Se Aurahan oli se, mitä Jussi oli jo pitkään miettinyt. Näin hän on mulle kertonut. Se kun sitä rakennettiin, niin se oli iso juttu, mutta ei, toisaalta niin kun se tuntui, että se meni jotenkin siinä sivussa. Meitä oli pieni ryhmä ja tehtiin kovalla vauhdilla hommia vaan, ja oli muitakin laivoja hoidettavana, ja se meni siinä niin kun sivussa, tuli erikoislaiva. Auran aluskonsepti poiki Meriauralle ja Jussi Mälkiälle merenkulun innovaatiopalkinnon. Se oli tulosta ennakkoluulottomasta ja rohkeasta työstä periaatteiden ja bisnestavoitteiden keskellä. Mutta ensimmäisenä uudisrakenteena Aura oli myös iso riski yhtiölle. Riskihallinta on tietysti niin kuin edellyttää hyvää ennakkosuunnittelua, mutta myös semmoista jatkuvaa luovaa prosessia, että jos tulee joku reippaampi vastoinkäyminen, niin miten tästä sitten päästään niin kuin eteenpäin, poispäin tai sivulle päin, että löydetään aina se keino. Riski kannatti ja Aura lunasti paikkansa projektilastien kuljettajana. Kun uusi aluskonsepti oli vakuuttanut toimivuutensa käytännössä, suunniteltiin seuraava alus sen kokemusten ja uusien tarpeiden pohjalta. Syntyi Meri, toinen Meriauran kansilastialuksista, joka valmistui vuonna 2012. Meri rakennettiin Auran käyttökokemusten pohjalta, ja se teki siitä monipuolisen ja tehokkaan kansilastialuksen, joka on edelleen Meriauran projektikuljetusten erinomainen työkalu. Aura käväisi kaapelin laskutöissä, mutta palasi sieltä kansilastien pariin, todistaen kuitenkin, että sen suunnittelu ja rakenne sallii monipuoliset muutokset sen käytössä. Hieman ennen Auran valmistumista yhtiö muutti nykyiseen toimistoonsa Turun satamassa. Liiketoiminnan kasvu merkitsi henkilöstömäärän lisäystä, joka on omiaan tuomaan haasteensa yrityskulttuurin ylläpitämiseen. Verrattuna siihen, että kun aikaisemmin teki
tai hoisi miehitystä, hankintoja, turvallisuutta ja kaikki, niin ne tapahtui oikeastaan pakettiautossa. Ja kun oli hankkimassa, niin järjesti miehistöä ja sitten meni siitä suoraan laivaan, niin sillä periaatteella niin nyt on kuitenkin jokaiselle osa-alueelle tekijöitä. Ja tietysti se tuo niin kuin haasteita, kun on useampi ihminen tekemässä. Vaikka Meriaura on nyt tämän 30-vuotisen historiansa aikana kasvanut kohtuullisen isoksi yritykseksi, niin asioita hoidetaan hyvin, hyvin sillä niin kuin pieni yritys lähtöisesti. Tavallaan se tapa kohdata asiakasta on varmaan se, mikä tässä on se parasta. Että on se niin kuin pienen läheisen kumppanin ote vielä asioihin. Siihen tullaan taas niin kuin luovuuteen ja innovatiivisuuteen, jota tarvitaan myös semmoisissa niin kuin jatkuvissa päivittäisissä ratkaisuissa, että miten joku asia tehdään tai miten saadaan niin kuin joku homma hoidettua niin, että se kulkee eteenpäin. Tyylipisteitä niistä ei aina jaeta, mutta lopputulos on usein ihan hyvä. Teknologisesti Meriaura ja sen tytäryhtiöt ovat aina vahvasti nojanneet kestävään kehitykseen, mutta samalla myös tehneet tulosta. Meriauran omaperäinen edelläkävijyys näkyy sen liiketoimintojen monipuolisuudessa ja ennakkoluulottomuudessa. VG Shipping, joka alun perin oli Pamela-varustamo, on ulottanut liiketoimintaansa biopolttoaineiden valmistukseen. Ja sen omistamalla biopolttoainetehtaalla Uudessakaupungissa valmistetaan muun muassa laivoissa käytettävää biodieseliä. Teknologisesta ennakkoluulottomuudesta ja rohkeudesta kertoo myös Meriauran laivaston pienin alus Wind Servant, joka hankittiin tuulipuistojen huoltoa varten. Ja vaikka seuraavat alukset tulevat päälle päin näyttämään hyvin tavanomaisilta, ovat ne sydämeltään syvästi Meriauran näköisiä laivoja. Biopolttoainetta käyttävät Eeva VG ja Mirva VG täyttävät sekä nykyiset että pitkälti myös tulevat ympäristömääräykset ja ovat hyvin polttoainetaloudellisia laivoja. Ympäristöarvojen ja liiketoiminnan yhdistäminen menestyväksi tarinaksi tekniikkaa ja taloutta on mahdollista. Sen on Meriaura tähän astisella historiallaan meille osoittanut. Enemmän on semmoiset positiiviset voimat, että usko, että tästä selvitään tavalla tai toisella. Navigointi on sitä, että kaikesta huolimatta tullaan perille. Ei välttämättä juuri sitä reittiä, mitä oli suunniteltu, mutta jotain reittiä. Jäi pullo pöydälle kajutan, ja meri sai miehistön paraiman. Jäin kauas rannoista utopian, jäin saareen, jota aallot alati lakkaa. Mua seireenit kutsuu ja huilee, mut neula raapii ja rahisee. Yksin hiekalla istun ja auki on pee, enkä tiedä, miten jatkaa. Voisin matkaa. Älä soppa, kiehu on kokkeja miljoona määrin. Täällä kaikki aina kaiken tajuaa väärin. Voi miksi ei minua haikkaa nuoineet? Voi miksi ei vieneet minua turuuden kauneimman omistin, sillä aamun koittona purjehtiin.
päin aurinkoa ja taivastakin. Minä lähdin, kaikki opetukset sottiin. Jeesus ja maan oli näppejään, ja poliitikot jäi itkemään. Minä laivan saanut olin ja pään, minä kolkkasin papit ja Freudia nilkkaan potkiin. Mutta meri vei miehet ja meri vei kauneimman laivaan. Yksin rannalla istun ja hiekkaa varpailla kaivaan. Voi miksi ei minua haittaa? Vai miksi ei vieneet minua turuuden veen? Vaikka sitten aivan pienen, niin kauan merellä matkaa teen, kunnes saavutan kauneimman autereen, kunnes satujen rannan näen taivaalle nousevan hiljaa ja hartaasti. Elina tietää se, että mun niinku piinallisuuteen asti on tietyissä niinku ihan tämmöisissä käytännön puuhissa niin halu ottaa huomioon aina 5-10 eri asiaa, mitä voi sillä samalla aikaa tehdä ja mitkä voi yhdistää ja hoitaa siinä sivussa. Niin joskus se menee ihan kyllä mauttomuuksiin, myönnän. Kauan on velloneet, kauan on velloneet.